Korvissani soi vielä edellisillan jouluvirren sanat. Herrani, mun Jeesuksein, te asunnokses sydämein. Mua älä hylkää tuskassa, vaan vahvista ain uskossa. Sitä laulettiin muiden kanssa korsussa. Pieni kuusennärekin oli tuotu ja siihen laitettu kotoa tulleet kuusenkynttilät ja lippunauha, sinivalkoiset isänmaan liput. Vihollinen ryskäsi. Ei ollut naapurilla joulunvietosta tietoa. Tykistön jytke kuului, vaan ammukset menivät asemiemme yli. Oliko se Herran varjelusta vai tuuria? Itse kyllä ristin käteni ja kiitän kaikkivaltiasta. Kynttilöiden valo, korvikkeen tuoksu ja jouluvirsi. Mitäpä sitä enempää. Joulun kunniaksi avasin lihapurkin ja peistin siitä vanikalle. Vaimon tekevät harmaat sukat lämmittävät jalkoja. Oman kodin lampaista keritty ja kehretty. Mitenhän siellä jaksetaan? Perhelapset 7- ja 5-vuotiaat pojat ja 3. tulossa. Onneksi tuli edellisenä vuonna tehtyä polttopuita tuulenkaadosta. Eivät pääse paleltumaan kotiväki. Kumpa tämä sota loppuisi? Pääsisi kotiin viljelemään maata. Kävisin kalassa kotijärvelläni ja söisin niitä mahani täyteen. Lämmittäisin saunan ja pesisin kaiken tämän lian ja tuskan pois. Mielen päällä rintamakaverin poismeno. Siihen hän nuokahti. Näytti ihan nukkuvalta, vaikka kyllä minä tiesin siitä kaikesta hurmeesta, että kuollut on. Naapurin nuori mies. Sellainen iloinen ja hyvän tuulinen Veikko. Vanhempiensa nuorimmainen. Enpä tahtoisi vaimorievulleni semmoista surua. En voi kuin huokaista. Herra varjele meitä. Suomen sotilaita ja kotijoukkoja ja koko Suomen kansaa, ettei vihollinen saa meitä valtaansa. Nyt Jumalalle kunniaa, kun antoi ainoan poikansa. Joulu tulee, vaikka ympärillä on kaikki hajonnut. Murskana ja entinen elämä palasina. Olen yrittänyt koota kotiini jäämistöä. En ole yksin. Meitä on muutama, jotka olemme jääneet tänne entisen kotimme raunioille. Kiviseinät antavat vain vähän sateen ja tuulen suojaa, ja minua paleltaa. Kylmä on päässyt vaatteiden läpi. Yritän lämmitellä käsiäni puhaltamalla niihin, ja nostan viimeiset kaalinpäät jo vähän jäisestä maasta. Jotkut nuoremmat kertovat lähtevänsä. Minä jään tänne. Koko ikäni olen näillä seuduilla asunut. Tänne olen haudannut vanhempani, Matjen ja Patskon ja isovanhempani. Täällä olen rakastunut, perustanut perheen, synnyttänyt lapseni. Täällä näin esikoiseni ottavan ensiaskeleet. Nyt he ovat jo aikuisia. Tiedän, että heillä on huoli minusta. Sanoin, että lähtekää te ja palatkaa sitten takaisin, kun on rauha. Palatkaa ja rakennetaan tämä rakas maa uudestaan. Minä en voi nyt lähteä. Minä en vain voi. En edes jaksaisi sitä matkaa. Jalkaisin, tämmöinen vanha nainen. Minun sydämeni ei olisi kestänyt tätä kaikkea ilman Jumalaa. Minä rukoilen joka päivä ja mielessäni kaikuvat psalmista 31 sanat. Herra, sinun minä turvaan. Älä milloinkaan hylkää minua. Sinä olet vanhurskas. Pelasta minut. Kuule minua. Riennä avukseni. Ole minulle kallio, jonka suojaan saan paeta. Vuorilinna, johon minut pelastat.
Jumala on meidän ainoa pakopaikkamme. Tätä isoäitini opetti minulle salassa. Ristin käteni villataki helman suissa, kun tuli oikein paha paikka. Ja niin monta kertaa hän auttoi minua. Minä luotan häneen. Hän on minun turvani ja hänen käsinsä uskon henkeni. Tänäkin jouluna. Vaikka ympärillä pahanvallat näyttävät voitokkaalta, niin lopullinen voitto on Jumalan. Huokaan rukoukseni. Herra, sinä lunastat minut vapaaksi. Sinä uskollinen Jumala. Auta meitä. Auta Ukrainan kansaa. Auta meitä, jotka olemme täällä. Auta heitä, jotka ovat rintamalla. Auta heitä, jotka ovat kaukana kotoa. Sinun käsisi me annamme henkemme. Heinät tuoksuvat ja kahisevat aina liikahtaessani. Puolisoni on nukkunut levottomasti ja kuulen hänen hengityksestään, että uni on kovin kevyttä. Toisella puolellani makaa nuori uuhi. Sen kihareinen ja hivenen karkea villa tuntuu lämpöiseltä selkääni vasten. Kainalossani makaa pieni poikani. Synnytin hänet illalla. Puolisoni auttoi synnytyksessä. Hän oli niin rohkea, vaikka ei ollut koskaan tehnyt mitään tällaista. Minua pelotti alkuun, mutta sitten rauha laskeutui sydämeeni. Me selviämme tästä, sillä Jumala on meidän kanssamme. Puolisoni auttoi minua ja tuntui aivan siltä, kuin eläimetkin olisivat olleet valmiit auttamaan. Ja välillä tuntui siltä, että joku olisi ohjannut meitä. Oliko se enkeli, joka jo kerran ilmestyi minulle? Lapseni synnyttyä Joosef katkaisi napanuoran, puhdisti lapsen ja kapaloi hänet. Katson hänen pieniä, punakoita ja ryppyisiä kasvojaan. Miten vastasyntynyt näyttää samalla pieneltä ja avuttomalta, mutta samalla kauan eläneeltä ja siltä, että hänellä olisi kaikki maailman tieto ja viisaus. Katson häntä ja tunnen, kuinka rakkaus täyttää minut. Hetkisen levähtyäni luoksemme saapuivat paimenet. He olivat kovin tohkeissaan ja puhuivat yhteen ääneen, ja he viittilöivät lastani kohti. Heillä oli mukanaan palanen nuotiolla paistunutta leipää. He tarjosivat sitä ja söimme sen mielellämme. He kertovat enkelin ilmestyneen heille ja puhuneen ihmeellisiä asioita. He todistivat, kuinka koko seutu oli ollut täynnä kirkasta valoa ja omin korvin kuulleet mitä kauneinta laulua, enkelten laulua. Minä painoin tämän kaiken sydämeeni ja mietin sitä edelleen. Taivaanranta on jo vaalenemassa. Aamun ensimmäiset auringon säteet. Mutta vielä ei ole aika lähteä. Levähdämme vielä ainakin tämän päivän. Kosketan hänen pieniä silmäluomiaan. Pusken hentoa nukkaa ja suppusuuta. Sinä ihmeellinen lapseni. Sinä luvattu maailmanvalo ja rauhan ruhtinas. Kuinka paljon minä rakastankaan sinua.